Niin tehdään sulle semmoinen vesiputousletti. Mä oon tehnyt tänne pohjalle sulle sellaista ihan kevyttä lainetta tällaisella kiharatikulla. Ja toki tämän voi tehdä myöskin ihan suoraan tukkaan, mutta se on tietysti ihan makuasia. Mä käytän tässä letityssuihketta taas apuna. Eli suihkasen sitä jo vähän tänne ihan kauttaaltaan tänne hiuksiin antamaan vähän tämmöistä rakennetta. Ja mä otan ensin tämmöisen aika reilun kokoisen osion tästä. Tässä nyt ei tarvi olla mitään ihan tiettyä muotoa. Mä suihkasen pikkasen vielä lakkaa, niin saadaan se jotenkin tosi siististi. Rennosti, mutta siististi. Eli sitten jaetaan kolmeen. Eli tää on taas se helpoin tapa jakaa. Eli laitetaan sormien väliin. Saadaan sieltä kolme osiota. Ja sitten tehdään ihan tämmönen perusletin alku. Lähdetään ottamaan ihan niin kuin ranskalaisessa letissä, niin aina tänne mukaan osio ja päälle. Ja sitten alapuolelta sama juttu. Eli sopivan kokoinen osio sinne mukaan. Ja sitten se jätetäänkin roikkumaan tonne alas. Ja napataan täältä taas yksi osio lisää. Noin. Ja sidotaan. Ja taas alapuolelta mukaan. Ja tätä nyt sitten jatketaan. Eli tämä on nyt sitten ihan makuasia, että haluaako tämän jatkaa tänne viistoon alas vai tänne sivulle toiselle puolelle. Eli vähän sitten vaan, kun tässä sitä lettiä tekee, niin jatkaa sitä letityssuuntaa sinne suuntaan. Melkein ehkä teen löysän letin tänne loppuhiuksista ja sitten vaan lakkaan sen niin kuin kiinni. Tykkään nyt siitä, että jätetään tää letti aika semmoiseksi pehmeäksi. Sitten me voitais vielä viimeistellä tää ihana vähän tämmönen hipahtava lettikampaus tällaisella pienillä kukkayksityiskohdilla. Eli laitetaan tänne vähän tämmöstä hentoa harsokukkaa. Ne on helppo pujottaa tonne ja sit vaan pinnillä tuikata kiinni.